tylsin tuvettee toivottaa oikein hyvää lihapäivää. Ulkofilee. Siinä on pahimmat kalvot otettu pois ja siellä koiralle muutama ihan vähän parempikin osa. Seuraavaksi hierotaan mausteet pintaa ja jätetään maustumaan paristunnissa huoneen lämpöön. No niin. Sitten laitettiin pikkasen pippurimaustetta valkosipulilla. Loput pihvimausteet ja perusgrillausmaustetta. Hierottiin tuohon pintaan. Tai mitä ketkä kaikki hiero, kun minä ne hieroisin. Sitten vaan pari tuntia antaa olla siinä sen jälkeen rilli tulille. Tässä voi vaikka välissä ottaa pienen makutesti. Long drink, citrus, rainbowta. Ja nyt on liha otettu huoneen lämpöön. En jättänyt sitä silloin, kun tuossa tuli vähän muutakin hommaa. No joo. Sanotaan, että tämmöisenä päivänä ihan 5/5. Kohta aletaan rillailemaan. Noniin, tämä alkaa olla grilli aika kuuma tossa, että voidaan ottaa noin pinnat kiinni. Mulla on tämmöset hemmetin muovi tota. Ja otetaan tuota, mulla on tossa noita grillin takana näitä äreempiä vehkeitä, niin ei se nyt oikein meinaa näilläkään tulla. Noniin. Sitten otetaan vaan pinnat kiinni tosta ja tota, sit saa mennä tohon ylätasanteelle. No niin, nyt on lämpötilat laskenut sieltä parista sadasta. Siellä on liha mittarin kanssa ja mulla on vähän täällä tämmöstä yllätyssoossia, jota mä siihen vedän nyt päälle vielä. Tuomaan semmoista ihan kivaa pikku makeutta, ja vaikka tää nyt nauttaa onkin ja possun kanssahan sillä yleensä tota pelleillä, niin mä vedän tähän kanssa. Mitä jätkä? Pyörimisen vai? Joo, kato! Joo, pikku jätkä vetää tuolla trampoliinina tällä hetkellä 1100. No niin. Sit vaan antaa olla. Ja sisälämpötilaksi pistetään se 5-8, nyt se on 24. No niin, sitten aletaan heittää folio. Ui. Poltin tuossa vähän sormet, ei kannata mennä tota noin ottamaan näin niinku paljainsormi. Mutta joka tapauksessa niin täällä vähän tulee muutakin sitten vielä. Vähän kalaa ja grillitassuja. Lopputuloksen aika. Ei tullu huono. Ei kyllä yhtään. Sitten maistetaan. Viisi kautta viisi.